Noihin valoihin ei voi koskea. Se on tulossa 7. Jotakin voisi tehdä sillä aikaa. Valot päälle. No, autto ihan sikana. Ei mitään. Pornoa. Laskui. Siistiä. Vanhemmat tulivat kirkosta, lapset oli hävinnyt, ne etsiä niitä kuin hullut, mutta niitä ei löytynyt ja lapsi ei enää koskaan näkynyt. Ei synkkää! Dinner! Nyt! Tossa. Noniin. Nyt pitää syöttää tolle sijalle jotain. Katsotaas. Kasviksia vai pizzaa? Ei ku ei, mulle on toi, ei ku ei, ei mitään kasviksia. Toi on kanaa, toi on pizza. Anta sille pizza, jonka päällä on spagettia. Ainakin sit se näyttää. Hyvä! Mikro! Tai sitten vois tarvitse sille, tässä on poika, syö kylmää pizzaa. Ydinmikro. No se kävi nopeasti. Se vaan säteilee siellä. Pizza. Kas näin? Näyttää aika pahviselta toi pizza kyllä. Nyt se tulee mättää tota pizzaa turpaansa. Sillä aikaa kun Sean syö, minä kaadan itselleni lisää kolaa. Kas näin? Muuten tässä voisi samalla kokeilla jotain jännä. Ihan justiinsa. Korkki vaan takas tähän pulloon. Näin. X, 3, X, ympyrä, 4, ympyrä, Et oo 2 vuoteen kokeillu. Mä muistan silloin, siellä talossa. Tuonne pihalle voisi mennä pelaamaan korista, mutta katsotaanpas tätä, niin kuin mitä kello tällä hetkellä on. Että jos nukkumaan pitää mennä 8, niin no joo, ei. Mutta tuonne ulos pystyy mennä pelaamaan korista ja siinä pystyy feilaamaan ja onnistumaan ja olemaan hyvä. Se on koripallo. Syö sitä pizzaa. Syö sitä kuin eläin. Muuten hei, kuinka moni aikoo tilata ton Call of... En oo varma, onks mä kysynyt tätä aikaisemmin, tai jos on, niin kysyn nyt uudestaan, että kuinka moni aikoo ennakkotilata Call of Duty Black Opsin? Niinku, mä ainakin aion ennakkotilata sen heti, kun mä saan mun kesätyöpalkan. Joka muuten on 754 euroa 28 senttiä. Hahaa. Niinku, mä olen erittäin varma, että Black Ops tulee olemaan parempi kuin MV2, mutta kuitenkaan en tiedä kuinka paljon. Mut ei siitä yhtään sen enempää, ei oo jaa. Angst! Angst!
Et saa valvoa, poika. Toi poika on muuten toteelmaton paska. Se sanoi sille, että pese hampaat ja pue pyjama päälle. Se pesee hampaat, mutta se menee nukkumaan noin normivaatteet päälle eikä edes risu kenkiä. Mikä hulttio. Hähä, karkaan talosta. Miks se löntys täällä, että onko joku vitsi zombi noin rappuset ylös toi Sean? Ihan siltä se ainakin näytti. Apua! Oh, kontrollit! Ethan, mitä sä teet? Radio. Sänky. Katsotaas. Mitäs sängyllä voi tehdä? Ei kun siinä on kello. Okei. Okay. Oh, juu, nyt mä muuten ehdin näyttämään tätä. Kun tänne huoneeseen menee, tai tää joku Ethanin vara... Näyttäisi olevan joku varasto. No tässä on se talo, mikä piirrettiin silloin siellä aikaisemmassa talossa. Niin kuin varmaan muistattekin. Tossa se on. Se oli sen mielestä niin hieno, niin se otti sen mukaan. Nyt toi Sean meni angstaamaan tonne sen huoneeseen, niin mennään perässä. Sit se on muuttunut hirviöksi ja tappaa meidät kaikki. Spoiler. Toi on about 11 vai 12 vuotias, se tarvii tedin, että se pystyy nukkumaan. Pask. Täällä se on. Ihmeen Teddy. On sininen karhu. Käy tunkettaa tonne mikroaaltoon ja sano sille, ei se lensi sinne vahingossa, mutta en mä uskalla koskea siihen enää. Koska tää on niin pimeä tää ruutu tällä hetkellä, niin tää lagaa kuin mielipuolinen tää mun ruutu. Yllätys! Siinä on sun karhus, perhana. Koska sä angstittaa. Tos on sen tää ymmärtää. Ei se ollut silleen Ethanin vika. Se on sen Jasonin oma vika, kun se yhtäkkiä on, että ilmapallo ja sitten vaan juoksee pihalle ja auto alle. Pelle! Tyhmä lapsi on tyhmä! Niin kuin mä sanoin aikaisemmin. Pedari! Me vaan rymistä täältä huoneesta. Pitää laittaa ovi hiiren hiljaa kiinni. No niin. Ja sitten kävellään tähän ja omg, psykoosi. Huone jyrisee. Toi basso menee ihan hulluksi. Missäs nyt olla? Tähän ei koskaan anneta kunnon selitystä, miksi Ethan aina herää täällä. Se ei koskaan anneta selitystä. Ja sillä jostain syystä on origami kädessä.
jos se lähtee itsekseen vaan käppäilemään. Ja jos tuossa vielä oikein näytetään, että siis Carnaby Corner North. Mutta niinku ei se muistaakseni, sillä ei ole mitään merkitystä tämän pelin aikana, siis Feissi. Turpa. Scott Shelby on hänen nimensä. Se on yksityisetsivä.